Olen tuntenut Pilvin yli 15 vuotta. Hän on uskomattoman työteliäs ihminen, joka perehtyy niihin asioihin, joista hän on päättämässä. Tällaisia poliitikkoja tarvitsemme ihmisiä, jotka luovat uskoa ja toivoa. Olen käynyt Pilvin perustaman koulun Bosniassa, Mostarissa, ja sitä kautta olen käytännössä päässyt näkemään Pilvin rauhanrakennustyötä näin globaalista näkökulmasta, ja voin seisoa täysin Pilvin sanojen ja ajatusten takana. Tutustuin Pilviin silloin, kun olin Helsingin apulaiskaupunginjohtaja muutamia vuosia sitten, ja nuori uusi poliitikko oli määrätietoinen, valmis oppimaan uusia asioita ja tekemään ryhmätyötä. Nämä ominaisuudet on Pilvissä säilynyt tähän saakka ja parantuneet, ja tänä päivänä hän on eräs parhaista asiakeskittyneistä kansanedustajista Suomessa. Suomen koulutusmyönteisin ja koulutuksesta eniten ymmärtävä poliitikko.